asustelin talonpoikien kylässä ja kirjoitin loruja muistiin. Meidän pöydässä syövät molemmat, kuningas ja hiiri, kuningas yläpäässä, hiiri alapäässä. Kuka se on kuningas, Kustaa Erik, Juhana, Sigismund vai Kaarle? Ei me sitä tiedetä, meillä syövät kaikki. Maailman tärkein luku on jyväluku. Se tarkoittaa, kuinka monta jyvää talonpoika saa, kun hän kylvää yhden jyvän, niin sitten se määrä, joka tulee, se on jyväluku. Yhdestä jyvästä, siitähän saattaa tulla komea tähkä, jossa on 20 jyvää, mutta entä jos eivät kaikki idäkään? Entä jos tulee halla, pakkanen, liika märkyys? Silloin jyväluvuksi jää 5. 5 on tavallisin jyväluku Suomessa. Ilkan Jaakko. Eipä ole näkynyt. Täällähän sinä. Mitäs mies miettii, jos hankkisi tuollaisia poikia? Ottaisi vaimoa. Viisi. Mikäs tulee sitten? Tulee kuusi. Mikäs sitten?
ja sitten 8, 9 ja 10. Mutta hyvä? Sinähän, Jaakko, osaat laskea. Harvinainen juttu. Jumala, se on aika juhlallista. Meitä on monia, jotka maalamme Jumalaa seiniin. Poika, oletko koskaan kuullut Michelangelosta? Näin hän maalasi. Hänellä on varmaan paremmat värit kuin minulla. Michelangelo ja minä. Meitä on kaksi suurta. No onko se mestari jo edennyt tarpeisiin? Ohoi mies! Kuuluuko? Paljonko sitä maalia vielä menee? No onko se nyt ihan kuuro? Ei se kuuro ole. Kuulee vaan mitä tykkää. Vaan että väriä nyt kuitenkin vähän varovaisemmin tulee halvemmaksi. Mitäs lehtiä nämä oikein on? Ne ovat malleja. Hän maalaa suoraan kirjasta. Joo. Lisää ainetta, poika! Niin, mallien mukaan täällä maalataan. Keski-Euroopasta ne mallit tulevat. Etiikka ja moraali, miten pitää elää. Mallit täällä lainataan, mutta lampaathan ovat samat. Syö tai tule syödyksi. Kerras vähän kovempaa, Heikki, ettei tää oikein purkaa. Haissaa vaan vettä. Tuokaa hystä pässiä. Mihin panna? Vie vaan. Ei kai muuta kuin hamaralla päälle. Tästäkö se onnistuu? Siitä. Hyvä. Ah.
Mihin pistetään? Tälle puolelle. Aha. Ja Janne tuo ton kipon niinkö? Joo. Tuo Janne kippo, hei. Ei se mennyt kunnolla. Eikö mennyt kunnolla? Tulee tuo. Hyvä. Hyvä. Onko se kuumaa? On kuumaa. Au! Vai lisää. Herkullisen ruoka, mitä tiedetään, on verimakkara. Ja sitä varten pitää puhdistaa suola. Olki silppua. Ihmisten elämä jatkuu normaalilla tavalla. Siihen kuuluu makkaroita, viljanviljelystä, teurastamista silloin tällöin. Kaiken taustalla on kuitenkin yhteiskunta ja yhteiskunnan suhteet. Ja niitä varten pitää olla laki. Hyvä laki on sellainen, että se on lähellä käytännön elämää. Nyt on voimassa vielä Maunu Eerikin pojan laista joitakin lukuja. Osa siitä on jo vanhentunut tästä Maunu Eerikin pojan maanlaista. Ja siksi yksinäisiä lehtiä ajelehtii jokaisen kirjurin kansioon. Maunu Eerikin pojan maanlaissa on kuvitusta. Jokainen luku alkaa kauniilla vinjentillä. Ja siinä on kirjuri päässyt herkullisten makkaroiden polkemiseen. Tämä on oikeastaan hyvä. Mitä lähempänä laki on elämää, sen parempi. Ei laki saa olla kaukana. Hyvä juttu.